Terve! Ollaan täällä Utsjoen Kevolla. Ja saatiin just tähän vaunuparkkiin ihan mukava paikka. Vähän pikkusen kaukana on jokivarsi. Mutta tarkoitus on pistää sauna pöhisiin. Ötököitten kanssa. Niin. Nyt se on. Joo. Sitten vaan tuolta saa syttymään tuo. Kivet vaan sinne. Minä en nyt taas tuota ollut. Sitten sanoisinko, että tunti toista lämmitetään. Ja minun syttyä ensin tuo. Tai se oikeastaan syttyy vähän väärässä paikassa. Se syttyy aina tuossa putkessa. Kunnes sitten sain sen verran sytkäriä pitemmälle, että mä sain tuon polttimaan niin oikean syttymän. Nyt sitten se antaa olla rauhassa siinä. Mulla on vähän erilaisia ollut. Yksi versio oli tämmönen, että tämä tuli tuon sisälle ja tähän tuli kivet ja sitten, mutta tämä ei ole oikein hyvä. Pitää testata tuota vanhaa perinteistä systeemiä. Siinä meillä on sauna nyt tulossa. Elikkä on se makia näin reissulla, niin pystyy aina käymään välillä saunassa. Siellä se pöhisee ja ei ole kovin kova ääninen. Ja semmonen. Se on oikeastaan niinkö voi sanoa, että reissun kruunaa aina tämä sauna. Nyt tietenkin pari päivää hikkoilu oikein tuolla matkustaessa. Niin kyllä se on mahtava. Tuossa just katsoin, että tässä ei oikein niinkö pysty uimaan. Tämä on vähän pahimmoinen tällä puolella on vähän vettä. Toisella puolella olisi ollut kans parkkipaikkaa, mutta se on tuo asuntoauto vähän hölmösti jättänyt tuohon keskelle parkkipaikkaa, niin siihen ei vaunun kanssa oikein nyt sitten voi mennä kääntelemään. Joo, tällä puolella on pahimmoille vettä vähän, niin uintihommasta ei tee tulla paljon mitään, mutta käy katsoa miltä se näyttää täällä keskemmällä. Onko täällä mitään mahdollisuutta? Ei se tuokin näyttää olevan sen verran matalaa, että sinne ei oo jotain uimaa. Täällä on se niin paljon vettä, että sitä menee jäämereen asti. Mutta komiaa täällä on. Se oli netistä ollaan luettu, niin hirveän paljon ihmistä nyt tuonne Kilpisjärven suuntaan ja niin sinne lomareissua. Ja siellä on aivan tukossa joka paikka, siellä on muitakin vähän liikkeellä ja meilläkin oli ensin ajatus sinne mennä, mutta onneksi sitten päädyttiin tänne Utsjoen suuntaan. Niin täällä on ollut tosi vähän liikkujia, että täällä on saanut kyllä täysin rauhassa ajella. Niin kuin tälläkin hetkellä, vaikka tässä parkissa, niin täällä ei ole muuta porukkaa. Pikkuhiljaa.
Höyryä puskee joka rööristä välillä. Täällä on ihan mahtava ota heitä löylyä, niin kuulet, että siinä kunnolla pöhis. Löylyä riittää, Mitä löylyä mahtavaa, riittää. mutta pitäisi olla vielä joku vesistö lähellä, että pystyisi käymään uimassa. Mm-hmm. Kyllä tämä on nauta. Ja sitten mikä niin lauehan ei haittaisi mitään. Olisi ottanut tuon porrasjakkaran. Tai joku korkea jakkara. Se voisi olla. Joskus oli joku aina mukana. Kiitos, hei! Kiitos.